Morjensta! Se on meitsi täällä taas V-lokkaus numero 2. Ja moni on tätä multa vaatinutkin, että hei Pete, tee lisää V-lokkausta. Ja mä mietin, että kun se eka oli tosiaan semmonen dissaus V-lokkaajia kohtaan ja sellaista nykyajan YouTubettajia, niin sit mä mietin, että ei te nyt oikein palvelista, mut sit jengi soittelikin mulle, että hei, koska tulee uutta videoa, että haluu nähdä. Ja sit mä olin silleen, että no, nyt on mennyt tarpeeksi aikaa ja nyt on joulukin tulossa, niin no, nyt joulun kunniaksi sitten V-lokkaus numero 2. Ja tänä aiheena on hauskat kissavideot. Mä pistin 3 mun lemppari kissavideo YouTubesta ränkkäykseen, että tässä on nyt ykkösenä koirat puuttuu kissatappeluun. Ja ei taas. Moi. Lähde uimaan. Mitä? Uimaan. Nyt on joulukuu. En todellakaan lähde. Lähde uimaan. En lähde. No, lainaa femmo. Siinä on. Taasko sä kuvaat? Ei kuvaa. No niin, moikka. Niin. Tosiaan koirat puuttuu kissatappeluun ja se video on tällainen kun pistäkää urli ylös http www.youtube eli Bertta e.som eli com kautta viiva siis WATCH kysymysmerkki normaali V on yhtä kuin iso L R W 4 T iso GU U iso C GU ja tää GU oli pienellä iso I ja iso Y. Eli siinä on koirat puuttuu kissatappeluun. Tää on jos et tykkää pelkistä kissoista, niin tässä on myös koiria tässä videossa. Eli koirat puuttuu kissatappeluun. Tokana mulla on kissan hyppy epäonnistuu video, minkä osoite on tosiaan http www.youtube.com kautta viiva WATCH ja kysymysmerkki normaali V on yhtä kuin iso A WF 4 5 U 6 Zeta R iso P niinku Pete ja 0. Siinä oli tosiaan kissan hyppy epäonnistuu ja sitten on vikana tämmönen, tää on vähän niinku remiksi, tässä on Ismo Kissa versus Seppo Tulostin ja tän osoite on http www.youtube.com kautta viiva WATCH kysymysmerkki normaali V on yhtä kuin merkki iso V, tavallinen V siis, 8 I T 3 Bertta Y Zeta Y A ja M, iso M.
Eli siinä oli mun 3 suosikki kissavideoa. Nää ei ollut minkälaisessa järjestyksessä, että kaikki on ihan hauskoja. Moniakin olisi, mutta mä ajattelin, että ei turhaa käytä siihen aikaa. Tähän videoaikaan ei kukaan jaksa katsoa, kun mä luettelen kaikki 10 esim. Mitkä on niinku top 10 meitsillä YouTube-videoista, mutta kattokaa ihmeessä noi kissavideot ja laittakaa kommenttia, mitä tykkäsitte videoista ja laittakaa vaikka video-urlien linkkejä mulle, että mikä on teidän mielestä hauskoja kissavideoita. Ja ei muuta kuin hyvää uutta vuotta ja muistakaa katsoa myös How to do basic -tyypin noita hauskoja videoita, miten tehdään eri Mountain Dewtä tai täytetään kalkkunaa. Mut ei muuta kuin hyvää ja mahtavaa uutta vuotta, olkoon se parempi kuin edellinen. Morjens! Miksei se nyt mene pois päältä?